No niin, seuraavaksi siis paljon puhuttu Iiro Savela vastaan Joona Sepola. Rankkari kisa ja Savelalta otetaan pienet kommentit ennen ensimmäistä vetoa. Sepola on piistunut suunta aika paljon tuolla Radio Megan taajuuksilla. Voi sanoa, että pitkin kesää. Teillä oli piti olla jo aikaisemmin, mutta se jostain syystä peruuntuu. Millä mielellä Iiro Savela lähtee tähän rankkukisaan? Joo, Hepola sairastu silloin, tuli kuumettuneen, niin nyt tavistaa se tekee. Näin Hepolaa tuolla ennen pelkää erää aikaan, niin aina tosissaan näyttää kaveri ottavaa. Tässä on viikon juurtanut tuo kypärä päässä, se on valmistautunut niin kovaa tähän. Tuo viikon 7 tuli tälleen, kun jotain viestiä vaan tulee synnyttä. Niin, se on yrittänyt syytänä. Katsotaan mitä Savela vastaa. Se onko yleisö valmiina? Otetaanko kukkaan puolella yleisö on? Huudetaan ensin Hepolaa, kun minä lasken kolme, niin te huudetaan Hepolaa. YKO! Oikein, miten Savela lähtisikö? YKO! Savelan puolella näyttää ainakin paikallinen yleisö olevaa. Viisi vetoa yhteensä. Ei ole tullut F-liikaltaan toiveen, että yhteensä viisi vetoa, eli ei nyt palas viidestä, vaan viisi vetoa yhteensä Iiro Savela vastaan Joona Sepola. Hepolaltahan löytyy merittilista, me katsotaan notkia hän on, sitten löytyy kaksi liikauttelua tosin penkillä molemmat, ja Hepolan pelinumero 35, se on sama numero kuin Iiro Savelalla on pelejä ennen tätä ottelua liikassa. Ei muuta kuin ole hyvä ja yleisö kättä yhteen. Hepola pyytää tuonne oikealle puolelle ja siitä ensimmäinen maali. Näin laittaa Savela tylysti pallon maaliin. Kyllä ei siinä jätetä Hepolalle ei pienintäkään mahdollisuutta, kun pallo on ensimmäistä kertaa verkossa. No niin, ei muuta kuin kättää uudelleen. Tolppa pelastaa, niin näyttää ottanut tolpat myös Hepolan parhaita kavereita. Niin, tosiaan oli Minna Niittumiehissä kolme huippukautta divaaria, sitä ennen Merikoski SPT:ssä divarikausi, ja nyt toinen kausi liikaa Iiro Savelalla menossa, ja noin piste per peli tahdilla Savela on F-liigassa menestyksekkäästi pelannut. Kolmas veto! Hepola näyttää, että ei mene. Neljäs veto, 2-1 johtaa Hepola. Pitäisi oikeastaan pistää palloa Savelan maaliin. Mikä on ratkaisu? Ja pistää peli 2-2! Näin! Neljä vetoa. Neljä vetoa takana ja lukemat 2-2, joten viimeisen varaan jää. Lopulta, mutta yllättikö yhtään nuo Hepolan taidot? Aika hyvin otti muutaman kopi. Mutta puikot on auki koko ajan. No niin, onnea voitosta Iiro Savela. Päästäänkö Iiro koppiin tästä valmistautumaan toiseen erään? Älkää vielä meidät. Että sulle passaisi oikeastaan joka peli tämmöisen erävaltokisan. Ei tarvitsisi kuudella tavalla täältä kopissa. Just näin. Iiro, kotiyleisö edessä. Nyt mahdollisuus sulla ekanakin kiittää tästä puheesta. Aika voisin. Urmokseen kotiyleisö tuossa Savela huutoon. Miten se tuntuu lähteä vetämään? Ei mitään. Hyvä, kun tultu jatkaa samaa mallia. Voidaan tästä vielä voittamaan. Hyvä on. Aivan mahtavaa. Ei voita vaan puoli. Kiitos Savela! Joona Sepola, sinulta tosiaan löytyy kaksi liigaottelua uran varrella. Taisi olla 2007 vuonna kuuden klassikkia ja oliko se eräviviiniä vastaan. Siellä on pihtopenkin puolella seuraavien peli. Joo, näin on.
väsymään sitä liikapeliä herätaulun. Tämä oli hieno kokemus, kiitos. Herätaulun, Jonas Sepolalle, hieno heittäytyminen Radio Metamorfikialta. Haastaa Miiko Savila tämmöiseen rampukisaan. Tämähän tuo lisänäkyvyyttä vaan salibändille ja F-liikalle. Kyllä, ja nyt vaan kaikki junnut vaan ampuu, niin katsotaan miten teidän kanssa käy. No niin, Jonas siellä vaan kentälle ampumaan ja Hepola on tosiaan vastassa. Ja täältä voi kantaakin vaikka selostella muutaman vedon. Mikä sun on? No niin, Helja, saa mennä. Hepola vastassa.